No niin, se on morjesta taas. Täällä Excel 80 ja piispuli nähtävästi päällä. Joo, eli tässä osassa mä ainakin... Nyt jäätyy sanat mun naamuni, mutta tosiaan mä en halunnut kuvata tätä kohtaa, kun mä hakkaan koplasta. Mitä, tuliko sitä näin vähän muka? Vai katosko muuta koplastone? Wow, what the fuck. Mä hakkasin tossa niinku kaksi pikkiä rikkiä, näin vähän tuli koplastone. Voi paska. No ne. Se oli siinä sitten. Mäkin tarvin tänne kaivo. Mutta tosiaan. Nyt mä ajattelin saada tän katon kuntoon. Mä tarvin, ai, toisen chestin tänne näin. Ei, kun crafting tablein, anteeksi. Elikkä paljon mä näitä voisin tarvita. 10. No, sit mulla menee kyllä kaikki nämä, mutta... Katsotaan nämä nyt ensin. Mistäs mä pääsisin ylös? Tehdään tänne kolo. Ai, täällä on kolo. Oi! Ui, saatana, se oli lähellä. Mä teen tän katun puolisko ensimmäisenä valmiiksi. Koska tää on nyt nähtävästi kohta valmis. Kato Endermani tuolla. Oho, no on siellä kyllä paljon muutakin populla. Näin. Tää on tarkkaa homma. Niin, ja mun odin sanoa, että täällä on myös kahvi, joka on aika jäässä. Sain tossa muuten... Eilen synttärilahjaksi, itse asiassa mun synttärit on mennyt jo, kuten varmaan muistatte, niin Mutsilta ja Fajalta jälkeen jääneen synttärilahjan, eli uuden kännykän, niin sillä sitten pystyy HD-kuvaakin tekemään, niin sillä me voitais sitten, kun me Jopin kanssa joskus nähdään, niin in real life, niin sillähän sitten voidaan kuvailla Jopin kanssa. Saisin, moi, eilen, niin on nytten... Koko yön vaan läprännyt sitä. Hakku ihan nyt tyhjä sitten. Mutta se ei liity tähän mitenkään. Mä tarviin lisää koplestonea. Mä vähän pettynyt, kun ei se riittänyt. Sinne vähän kuolee popula. Kuin nopeen oikein hävii tästä nää? Kaikki koppa... Ai joo, mulla on lisää. Ei kun niin, nehän oli ne... Mitä mä en käyttänyt. No. Joo, no katsotaan näkin tästä nyt. No ei ne riittänyt oikeastaan mihinkä. Tähän näitä sitten. Kaksi jää tähän niinku käteen. Olisiko mun chesteissä jotain? Ei näis muista chesteissä, mutta tässä voisi olla, mutta eipä ole. Samalla voisin käyttää nääkin loppuun tästä. Näin, ja... No se on melkein tää puoli valmis. Enää se tarvii... No sitä kekoplasta on näin, niin toi on valmis, toi puoli ja toikin kohta tosta noin. Sitten tänään tää puoli pitäisi tehdä. Eli mä veikkaan, että kaksi stackia koplasta on näin menee tähän mun kattoon vielä. Ja tänne mä voisin periaatteessa siirtää mun sängyn. No okei, en kyllä siirrä, koska mä en jaksa kiipeä näin monta kilometriä tänne sängylle asti ja mun nuolen turhaan. No onneksi pääsin se takas. Käydys katto, tiputtiko nää jotain tänne näin kun ne kuoli. Kyllähän ne näytti tiputtavan jotakin, ainakin skeletonit. Hyvä juttu. Saadaan bone mealia lisää. Ja nuolia. Jep, mut mä leikkaan taas tästä kohtaa, kun mä meen hakkaan noi koplestoneja vähäsen ja sitä rataa. Eli nähään kohta, heti kun mä oon siellä asti. Ois muuten pitänyt säästä 3 koplestoneja.
No itse asiassa... Aina oli mulla mukana. Hajamielinen Exceli. Otetaan tästä yksi cobblestone, niin saadaan toinen pikki tehtyä. Ja tällä kertaa mä sitten otan ne siinä välissä, että mä hävitän niitä. Doin. Ja Excelin taas ikioma patenttiratkaisu Mouse 1 pitämiseen. Missä se muuten on? Tossa noin. Noin. Painaudus nyt. Hyvä. Jatketaan aivan kohta. Mä en ajatellut hakkaa tätä vielä paskaksi, tätä pikkiä itse asiassa. Koska mä käytin sitä kumminkin tuossa katossa. Mutta tällä kertaa tuli huomattavasti paljon enemmän koplastuneen. Mä heitän ton nyt mun patenttiratkaisun tonne noin. Ja mä haluan heti ensimmäisenä korjaa tuossa ennen kuin mä aloin hakkaamaan. Niin mä sanoin, että jälkeen jäänyt syntymäpäivälahja, niin mä tarkoitin, että myöhäinen syntymäpäivälahja, eikä jälkeen jäänyt. Ja sitten se puhelin, josta mä puhuin, niin se on mikäs se oli, Samsung, joku Galaxy S2, taas mä menasin tippu, niin joku, olikohan se kakkonen, taisi se olla, niin miksi mä muuten tänne ylös tuli, kun mulla ei ole vieläkään noita rappusia. Niin. Kun sitä kumminkin tullaan kysymään, niin ajattelin, että voisinpa ilmoittaa sen tässä nyt jo heti. Jotka jaksaa tänne asti katsoa tietenkin. Niin saa sen tietää. Joo, ja sitten mulla oli tossa vielä semmonen ajatus, että jos mä löydän jonkun keinon, kun tohon nykyiseen kännykkään, niin se pyörittää Minecraftia. Tuo mun edellinen kännykkä ei pyörittänyt, niin siis Minecraft Pockettia, niin mä ajattelin, että voisi siihenkin tehdä joku Let's Play, jos löytää jonkun hienon kuvausohjelman, jolla pystyisi kuvaamaan kännykkän näyttöä. Jos vaikka Frapsin saisi tohon noin asennettua, mun pitää tutkia tätä Jopin kanssa, mutta jos te tiedätte jonkun ohjelma, jolla pystyisi, niin mä vielä etin tämän videon jälkeen sieltä marketista, että löytyisikö sieltä joku hieno kuvausohjelma. Niin. Saa nähdä. Se on hienoa. Sitten mun pitää vielä mennä ehkä katsomaan YouTubesta, onko joku muu ehtinyt tehdä jo semmosia, että vois katsoa siitäkin sitten. Ja taas siellä on popskaa. Eli populaa. Että tämmöstä pientä korjausta tuli mieleen, kun tossa hakkasin koplastonea. Mä ajattelin, että tässä osassa mä voisin oikeesti saada tän katon valmiiksi ja alkaa tekee jotain muutakin. Kato, posti tuli. Menenpä vastaamaan. Ei ku. Tules tänne nyt. Näin. Kyllä luultavammin näillä koplistoneilla saan tän valmiiksi. Helposti. Monta mulla vielä on? Ei. Vielä on stäkki ja puolet stäkistä. No okei, siinä vähän yli puolet, mutta... Mutta kumminkin. Ja mua ärsyttää, että nää kääntyy tälle. Näin. Mä en teke vähän lisää. Ai. Mä tein itse asiassa tänne... Tämmöisen. Mikä tämä on? Crafting table. Ja nyt menee ihan väärin kohtiin. Noita koplastoneja. Eiköhän noi riitä. Pistääkö nää tonne paikoille, niin saadaan tää puoli valmiiksi. Ja tähän muuten pitää heittää kai soihtua. Eiku ei pidä. Jos ei tähän pysty... No niin, ei tähän pysty syntymään tietääkseni. Noin. Kaksi ja ylimääräistä. Joo, vihdoinkin saatiin tämän valmiiksi. Tää on nyt NS3-kerroksinen talo, kun tässä on, jos otetaan tää kellari mukaan tai ullakko vai mikä tää nyt on, vintti. Ei tää vintti taida olla, no en mä tiedä. Joku vastaava kumminkin.
Noi. Vittu, etten enää kutitta. Noi, pitää tehdä vielä... Onko mulla, kun tuolla oli vielä, niin... Tähän vaan... Viimeiset... Ei kun rappuset ja... Se olisi siinä sitten. Sitten voidaan alkaa tekemään jotain muutakin. Mä veikkaan, että tämä ei niin pitkä osa, niin mä voisin tässä samalla varmaan hakata lisää cobblestoneja. Sitä ihanaa cobblestoneja, joka alkaa puuduttaa mun silmiä niin helvetisti, kun se on joka puolella. Joka puolinen, tai siis se on ainoa materiaali, jota tässä niin Skyblockissa käytetään, niin se alkaa välillä vähän ärsyttää. Ainakin toi hakkaaminen. Sitä pitäisi joskus vaan hakata niin paljon, ettei sitä tarvii niin kuin 2 vuoteen hakata enää yhtä. Ja mua ärsyttää nää kääntymiset. Monta kertaa mä oon sanonut sen tässäkin videossa. Ja monessa muussa videossa. Sanonpa uudestaan, että mua ärsyttää. Mä en osaa käyttää tota. Mutta se ei ole mikään yllätys. Okei. Okay. Mä saatiin tän valmiiksi. Toivottavasti nää nyt riittää. Jaha, siellä kääntyi taas joku. No mä hakkasen kohta irti ja... Voi herra jestas. Okei, tästä pääsee hyvä. Mites mä muuten täältä pääsen pois, jos mä hakkaan tän tästä? Mene ja tiedä. No itse asiassa aika hieno valoefekti tässä näin. Tässä katossa. Yeah. Finally! Saatiin tämän valmiiksi. Okei, nyt pitää vaan sniikkaa itse saa alas tätä, ettei kuole. No ei se ole kyllä mitään väliä, jos mä kuolen. Mä menetän vaan expa. Ja mä saan kumminkin mun tavarat takaisin. Nää mä haluun, että tässä osassa mä en kuole. Mä oon niin sniikkiä äijä. Oho, no siitä ei kyllä pitänyt hakata. Oi paska. Eihän tätä pääse muutenkään pois. Kyllä se on pakko hypätä. Älä hyppää, Exceli! Itsemurha, perkele. Nyt lähtee. Silmät kiinni. Hop! Ai, mä en kuollutkaan. Iloinen loppu. Mä vielä syön nämä tästä, koska nää on hyvää ruokaa. Ja sitten mä menen nukkumaan. Noin. Oho. Palakaa. Älä tipu! Nouu, mä en saa stringeä. Hui! Sä tulit sit tänne vai? Voisit sä kuolla? Nyt kuole. Ei. Creeperit perässä, mä tiedän se. Ai, ei ollut hyvä, ne on tossa vielä kohta. Nyt mä saa tiputettua ne. Ei, en saakaan, en saa räräinä! Nyt mä käytän tän tähän näin. Hyvä, et ne ei tehnyt paljon damagea. Se olisi ollut ärsyttävä. Todella ärsyttävä. Katsotaas tästä näin. Joo. Mä tarviin vähän koplestuneen ton noin. Toi katto on valmis. Ja... Joo. Ja taas pitää leikata, koska koplestone. Joo, mä teen ton paikan valmiiksi. Seuraavassa osassa mä menen netheriin. Ainakin yritän mennä. Niin päästään täältä paikasta pois. Eli netheri kutsuu tän jälkeen, mutta nyt pitää ai koplestuneen. Jaa, taas pitää leikata. Noin, eiköhän noin riitä.
nyt taisi tähän cobblestonen päälle jäädä yksi kyllä. Stäkki, se saa riittää. Mä uskon, että se riittää. Mä piti tätäkään pikkihakkaa ihan toho tojoks. No, rikki. Sanotaan helpommalla kaavalla. Okei, se riitäkään. Ei läheskään riitä. Tähän kuuluu aika paljon cobblestoneja taas vaihteeksi. Vähän niinku tohon mun lattian tuolla. Jos tähän kohtaan meni stäkki, niin se on niinku 1, 2, 3 stäkkiä suunnille ja puolet. Eli siihen mä tarviin pikkejä, mulla ei oo koplastuneet aska. Oho. Hakkaan tästä itselleni 6 koplastuneen, niin mä saa tehtyä itselleni 2 pikkiä. Koska yhdellä pikillä se on ihan ehjä, niin sillä lutommin saa sen. Sillä saa semmoiset stäkki ja puolen hommattu. Miksi te nyt kaikki tivutte siinä laava? Kiitos. Noi. Ja sitten taas patenttiratkaisu laulaa. Ja tästä tulee pitkä leikkaus, mä voisinpa sanoa. No perkele, se tippuu. Okei, se pysyy. Leikataan taas tästä kohtaa ja me jatketaan siitä. Mä jatkan siitä kohtaa sitten, kun mä oon hakannut nämä cobblestonet. Joten nähdään kohta. No ne, vihdoinkin. Ei siinä kestänyt kuin pari vuosisataa, että säkin saatiin valmiiksi. Onneksi mä tän leikkasin, että speed up olisi varmaan kestänyt puolet vähemmän ehkä, mutta silti helvetin kauan kesti. Ja nyt meidän pitäisi saada noin hirveet tuolta pois, koska mä en halua mennä fightaamaan niiden kanssa. Mennään nyt senkin. Koska mä kuolisin ihan salaa niille, niin se on parempi vaan tapattaa nää tälle. Kattokaa paljon populaa siellä oikeesti on. Näin me filtteroidaan kaikki muut paitsi spiderit ja creeperit. No niin, ja sitten tarkistetaan tuon nuolia ja miakka on ja nyt aletaan taistelemaan. Otetaan toi eka tuota alas noin. Noin se tippunut. Mitä? Ei muka tippunut. No, kuolit silleen sitten. Näin. Ja sitten otetaan kaikki nämä roskat täältä. Kyllä tässä osassa me saadaan, tai näillä cobblestoneilla ainakin saatais tää valmiiksi mun logiikalla. Meidän pitää varmaan tehdä joku tämmönen XP-farmi tänne munkin tänne maailmaan, niin saa sitten XP:tä. Ja sit pitäis saada Ancient Table, joka on varmaan mahdotonta itse asiassa. Koska sugarkane, ellei sieltä Endistä löydy sitä. En tiedä, en ole koskaan käynyt Endissä. No miksi muuten tänne menin, kun mulla on kumminkin tikkuja tossa noin. Nää tänne näin. Pitää tarvii tehdä noin ja... Oho.
Ei hoe, vaan toi. Boing, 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 boing. Sinä kantoon ja jatketaan. Jatkakaa. Tää pitää muuten sitten valaista kans ihan helvetin hyvin, koska tännehän niitä hirviöitä nähtävästi syntyy, kun ei soihtu ja yllätys. Ainoa paikka ihan voi syntyä, niin kaikki syntyy tänne sitten. Ei taida muuten riittää. Ei taidot riitä. Tähän jäi tämmönen 3 leveä aukko vielä. Riittäisiköhän tää pikki cobblestone hakkaamiseen, että mä saisin ton paikattua ruutuvammin? Joo, joten mä taas joudun sitten leikkaamaan. Tästä videosta tulee ihan helvetin pitkä, mutta silleen niinku ei pitkä, koska mä leikkaan nää. Mä oon varmaan kuvannut tässä oikeesti jonkun tunni tai jotain vastaavaa, mutta niinku näiden leikkausten ansiosta, niin se tulee ollut omia olemaan joku 38 minuuttia. Ja mä voisin itse asiassa tehdä tästä kaksiosaisen, jos tää on oikein pitkä. Mä leikkaan jostain sopivasta kohtaa palasen pois. Ja tähän voi olla, että tää on jo nytten toinen osa, mitä mä nyt höpöttelen tässä näin. Saa nähdä siinä editointipöydällä, että mitä mä sitten teen. Luultavammin tästä tulee kaksiosainen. Mut mä leikkaan tästä kohtaa nyt. Noin, eiköhän toi riitä. Joo, helposti riittää. Ja eihin vielä mennä ehkä valaisemaankin tää alueen, koska aurinko ei ole laskemassa. Hyvä juttu. Ja jää vähän ylimääräistäkin. Hienoa. Ai viin, pitää valaista vielä tämä. Valaista oikein symmetrisesti, niin isoäiti Exceli. Isoäiti oppi, siis ei raivostu. 1, 2, 1, 2, 1, 2. No mä voisin kyllä pistää 3 välein. 1, 2. Nää ensimmäiset on vaan tässä niinku näön vuoksi. Ne vii. Sitten taas 3, 2, 2, 3, 3, 1, 2. Noin. Sitten taas 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Sitten pitää vaan noin tippuneet soidut kerrata talteen. No. Joo. No niin, nyt sinne ei kai synnyt ketään. Hienoa. Olisiko tää osa tässä näin? Joo, seuraavassa osassa mä voisin sitten cobblestone aidoilla vaan reunata noi alueet 2 korkeiksi ehkä. Joo, 2 korkeus on ihan hyvä. Ja sen jälkeen sinne keskelle tai johonkin tonne sivuun Netherportalli, ja se olisi varmaan sen osan, seuraavan osan antimet. Joo, se olisi aika hyvällä. Ja sitten sitä seuraavassa osassa luultavammin yritän päästä Netheriin jollain ilmeellä. Ja sitten Netherissä taas on ihan peloissani ja paskat housussa ja sitä rataa. Mutta päästiin videokin eteenpäin tässäkin pelissä. Excel kiittää ja kuittaa, ja kahvi on kuollut, eli loppu. Ja
Ja. Olisiko tässä vielä jotain muuta kivaa storin tynkää, mitä mä voisin vielä puhua tässä näin? Mitäs te ootte muuten kysellyt? Ei nyt tuu mieleen. Joo, mutta mä tarkistelen vielä sen, että pystyykö Minecraft Pocket Edition ja jotenkin kuvaamaan kännykällä. Se pitää tarkistaa tämän videon jälkeen heti. Ja jos mä pystyn, niin mä pistän varmaan Facebookiin tai muualla ilmoituksen siitä sitten, että semmoistakin on tulossa. Jep, mutta aurinko laskee ja Excel kuittaa toisen kerran ja se on morjesta. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Miksi mä tein parittoman luvun tähän näin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.